Suomesta tietyllä tapaa puuttuu niin kuin visio siitä, että millä me otetaan tämä maailmantalous haltuun. Mulla on sellainen niin kuin lempilause, että niin kuin Suomen talouden kannalta oleellista on se, että miten suuri osa ihmiskunnan tulevasta tekemisestä tehdään Suomen rajojen sisäpuolella. Koska Suomen talous on osa globaalia taloutta ja me ei voida tehdä täällä niin kuin keskenämme jotain ihan muuta kuin mitä maailmalla tapahtuu, koska globaali talous. Ja tavallaan se suuri kysymys sen takia on, tästä johdettuna, on se, että no miten me saadaan mahdollisimman paljon tekemistä Suomeen. Koska sitten jos meillä on paljon tekemistä täällä, niin kaikki, tämä on vähän niin kuin lasten kohdalla, että kunhan niillä on hyvä itseluottamus, niin hommat hoituu. Ongelmat häviää. Niin. Kaikki pääsee töihin. Mä en tiedä nyt, onko meillä 0,5% osuus maailmantaloudesta, tähän mun pitäisi tietää. Tämä varmaan 0,000. Todella noloa, mutta siis jos me nostettaisiin toi 5-kertaiseksi tai 10-kertaiseksi, niin meillähän on pöhinää. Meillä on tekemistä, paitsi tekijöitä, meillä on verotuloja, paitsi verotuloja, meillä on osaamiskeskittymiä. Paitsi osaamiskeskittymiä, niin sitä kautta tulee myöskin tällaista niin kuin näköalaisuutta, että niin kuin nähdään, että okei, että kun sä meet peruskouluun, niin mä haluan tulla tollaiseksi insinööriksi. Ja sitten, koska tuolla on makea auto ja sillä mennään, että se on sähköä ja se on tosi ekologinen ja hiilidioksidineutraali ja kaikki tämä, että toi on se, mitä mä tavoittelen. Mikä on niin kuin perussuomalaisten niin kuin tavallaan tällainen niin kuin visio, että helposti näissä julkisissa keskusteluissa mennään aina siihen, että joo, että kannustinloukut ja sitten pitäisi investoida yksi tehdas johonkin ja joku pienreaktori jonnekin muualle ja paikallispolitiikkaa ja näin, mutta siis niin kuin, eihän se muuta mitään. Niin kuin Rahapodissa niin me ollaan vähän ehkä sitä mieltä, että me niin kuin jopa retorisesti näperellään. Me ei tehdä, niin kuin, siis missä on se iso visio? Miettikää, siis nyt menee paasaamiseksi, mä sanon tämän itselle, mä lopetan kohta, mutta siis otetaan nyt Singapore esimerkiksi, joka on niin kuin saari niemen kärjessä, jos ei ole niin kuin mitään merkityksellistä. Niin ne on jotenkin saanut siitä, niin kuin saanut sen maailmankartalle, se Singaporen, kaikista helkkarin paikoista. Onko se Singapore Sling? No sellainenkin on olemassa. Ja Raffles ja muut, mutta niin kuin joka tapauksessa, että mikä on se iso juttu. Yksi iso juttu, millä me nostetaan. Ensinnäkin loistava puheenvuoro. Ei tässä ole mitään kepulikonsteja tai mitään ihmeellistä. Siis mitkä tällaista Suomeen saavat aikaiseksi? Yritykset. Yritykset, jotka työllistää ihmisiä. Jos me työllistetään julkiselle sektorille lisää hankehumpan pyörittäjiä, niin tämä sun visio tai maalailu ei toteudu. Suomen pitää olla sellainen, että tänne on järkevää perustaa yritys. Yrityksellä on mahdollista kasvaa, investoida, palkata ihmisiä. Esimerkiksi, että väen palkkaaminen ei ole valtava riski. Suomi ei voi kilpailla globaalilla tasolla halvalla työllä eikä halvalla tuotannolla. Meidän ainoa ja tärkein asetti on se korkea osaaminen, korkea koulutus, teknologiset innovaatiot niin edelleen. Ei meillä oikeastaan ole mitään muuta keinoa kuin pyrkiä keskittymään tähän. Ja tällä hetkellä se verotus, se on yleisesti koulutustason laskun ja myös näiden ei-korkeasti kouluttujen ihmisten koulutukseen liittyviä ongelmia ohella, niin mun mielestä se suurin ongelma. No mikä sun vielä se poliittinen näkemys siinä, että me kilpaillaan ihan toissijaisasioissa. Esimerkiksi siinä, että ollaanko me maailman kunnianhimoisimpia hiilineutraalisuustavoitteen saavuttamisessa. Siinä ei ole mitään vikaa, että me tehdään ilmastopolitiikkaa, mutta eikö meidän siinäkin pitäisi miettiä, että mitä ne meidän oleelliset kilpailijamaat tekee, Ruotsi, Saksa, Euroopan unioni, eikä ottaa tämmöinen älytön vuosiluku, jota me kaikin tavoin pyritään tavoittelemaan, vaikka se haittaa meidän kilpailukykyä ja vie kotitalouksilta ostovoimaa. Joo, ei mulla siis muuta. Mulla on vaan ollut sellainen niin kuin ajatus päässä, että ne ulkomaiset suorat investoinnit, niin ne on jonkunnäköinen niin kuin taikaluoti siinä mielessä, että silloin se tarkoittaa sitä, että jos joku Tesla päättää, että hei, laitetaan tänne Gigafactory Vaasan lieppeille niin tekemään akkuja, niin se on sitten 10 miljardin investointi
sinne tulee, joku myy sen tontin ja sitten joku raksatyyppit rakentaa sen hallin sinne niin, ja kaikki muut se niin kuin synnyttää heti duunia ja sitten sinne menee, sitten kun se on käynnissä, niin siellä on työntekijöitä, maksavat veroja, se yritys maksaa veroja, vientituloja, pöhinää, mainetta. Ynnä muuta. Ja tämä on niinku siis, tää on niinku sellainen, niinku, se ei ole edes hopealuoti, se on niinku kultaluoti, koska jonkun muun rahat tulee tänne ja sillä tehdään asioita. Ja kyllähän se, niinku, jos niinku oikeasti pitäisi laittaa Suomen talous niinku jälkipolttimolla niinku tällaista suihkariassosiaatiota hyödyntääkseni, niin meidän pitäisi olla niinku rähmällään siihen, että me saadaan suoria ulkomaalaisia investointeja tänne pilvin pimein. Ja se vaatii totta kai tekijöiden riittävyyttä, se vaatii niin kuin sääntöjen poistamista, kaikennäköisen byrokratian niin kuin virtaviivaistamista, niin kuin tietynlaista jatkuvuutta poliittisessa tahtotilassa ja sitten jotain sellaista, mitä nämä suorat investoijat mahdollisesti haluaa meiltä. Että sehän pitäisi olla vähän niin, että meidän pitäisi mennä kysymään, että hei, että mitä se vaatii, että sä teet miljardin tai 10 miljardin investoinnin Suomeen, sitten katsot sen listan, sieltä tulee se toivellista, sitten me todetaan, että okei, me hoidetaan tämä, ja sitten meillä on sopimuspaperi, että jos me hoidetaan tämä, niin teidän investointi tulee, eikö niin? Ja sitten tehdään, koska silloin se raha, mitä me investoidaan julkisella puolella, jolla fasilitoidaan se investointi, niin se ostaa varmasti sopimuspohjaisesti sen investoinnin. Mä oon ihan samaa mieltä. Ei tämä Suomi nouse siitä, ei tulevaisuuden visioiden suhteen kuin minkään muunkaan suhteen sillä, että me siirretään rahaa täällä taskusta toiseen. Että totta kai juuri tämä ajatus siinä, että meillä pitäisi olla investointien maahan saamisen suhteen pohjakunnossa. Siis ylipäätänsä jos ajatellaan futiskenttää, niin kentällä on asiat kunnossa, toimintaedellytykset, ennustettavuus, byrokratian taso on sillä sellainen, että sen kanssa selviää. Meillä on riittävän turvallista, toimiva koulutusjärjestelmä, työ on aina kannattavaa, niin edelleen. Kun me huolehditaan näistä poliittisina päätöksentekijöinä, niin kyllä se pallo silloin sinne maaliinkin osuu ja verkko heilahtaa. Ja onko se niin, että se että me kasvatetaan julkista sektoria, niin se ei ole niin kuin maailmantaloudessa oikein mikään lisäarvo? No ei todellakaan. Eli olemme täysin paisuneessa mallissa jo tälläkin hetkellä. Että se mikäli me nähdään, että työllisyyttä kasvatetaan esimerkiksi lisäämällä julkiselle puolelle jatkuvasti uusia työntekijöitä, niin sehän on tämän kokonaisuuden kannalta haitallista.